kohti seuraavaa käännöstä. Ja taas käännätte ulkopohje, sisäohja ja taas suoristus. Noin. Okei. Aika hyvin Riina siellä. Tää on vähän niin kuin teknisempi ympyräkäännös. Tässä joutuu todellakin suoristamaan, todellakin kääntämään ulkopohje, kirsi ja raja. Käännä ja raja. Näin. Paremmin. Ja sitten taas käännä. Huomaat, että se vähän siinä käännöksessä junnaa paikallaan. Sun pitää siinä vielä vähän aktiivisemmin ajatella sitä ulkopohkeella eteenpäin. Ja Riina reppaa varaa. Se on oikein hyvin. Siinä on hyvät ympyrät ja oikein hyvä sellainen perustuntuma siihen hevoseen. Se liikkuu oikein pyöreä ja kevyen näköisesti siinä. Kelpaa Satu. Ja nyt pidät huolemme se ravakotaradia sitten sen koko ympyrän aikana. Siinä ulkopohjeen vastassa. Miettikää aina sen jälkeen, kun te olette kääntänyt, että te suoristatte sitä hevosta. Ei niin, että ne pääsee vähän jatkaan näin päin aina, että teidän vasenta pohjasta